Paljon onnea vaan, paljon onnea. Ikävä, että mun täytyy todeta, että sä oot vaan parantunut, ainakin tässä leipomisomassa. Tää on kyllä Tarmon tekemä. Helvetti, se taas. Mä olisin vaan halunnut semmoset isommat, Kirsilläkin sellaiset. Aina kyllä ihan täyttä kultaa ja arvokkaatkin. Seinä virnuilet. Sä oot aika älyttömän näköinen. Sukulika. Heinäkuun 12. viime kesänä Bosnian serbijohtaja Radovan Karadžić meni kirkkoon. Hänellä olikin paljon asiaa Jumalalleen. Hänen armeijansa pani parhaillaan toimeen kansanmurhaa Srebrenicassa. Ajankohtaisen kakkosen raportti Bosnian rauhasta haudan partaalla sunnuntaina 10. maaliskuuta kello 19. Keväänä TV2:ssa ratkeaa, kuka on Suomen maassa jääkiekkoilun todellinen supertietäjä, eli Lätkän Nero. Katso TV2:lla sunnuntaisin kello 21.45 Lätkän Nero. Luulitko kokeneesi kaiken? Varmista luulosi ja aseta mielikuvituksesi peliin. Vastauksia löydät kakkosen äärirajoilla sunnuntaisin. Room service. Noch eine Minute bitte. Noch eine Minute. Tiesitkö, että taidebordellikaan ei ole ilmainen? Tai että improvisaatiolla saadaan teatterin väkeä? Tule Liisan mukaan Euroopan ihmemaahan sunnuntaina. Ja tiedät vielä enemmän.